Oppitunti 1, Team Brainstorming. Uskon, että aivoriihijoukkueen kanssa voisi synnyttää uusia ideoita. Se on hieno ehdotus. Yhteistyöllinen ajattelu johtaa usein innovaatioihin. Täsmälleen. On hämmästyttävää, mitä voi tulla eri näkökulmista. Olen samaa mieltä. Jokainen tuo pöytään ainutlaatuisia kokemuksia ja oivalluksia. Sovitaan aika, jolloin kaikki kokoontuvat tähän istuntoon. Kyllä. Lähetän kutsuja ja valmistelen alustavia aiheita keskustelua varten. Täydellinen. En malta odottaa, mitä luovia ratkaisuja saamme aikaan. Minä myös. Aivoriihiryhmänä on aina jännittävää. Tehdään tästä istunnosta tuottava ja inspiroiva kaikille mukana olleille. Oppitunti 2. Tasapainoinen ruokavalio. Yritän syödä tasapainoisesti, runsaalla hedelmillä ja vihanneksilla. Se on hienoa. Se on välttämätöntä hyvän terveyden ja energiatason ylläpitämiseksi. Täsmälleen. Tunnen oloni paljon paremmaksi, kun syön erilaisia ruokia. Kyllä, ja on tärkeää, että sinulla on värikäs lautanen. Se tarkoittaa yleensä enemmän ravintoaineita. Rakastan kokeilla uusia reseptejä, jotka sisältävät erilaisia ainesosia. Se on hauska tapa pitää ateriat jännittävänä ja ravitsevina. Etsin jatkuvasti uusia ideoita lisättäväksi ateriakiertooni. Vaihdetaan joskus reseptejä. Minulla on muutama terveellinen suosikki jaettavana. Haluaisin sen. Yhdessä ruoanlaitto voi olla hieno kokemus. Oppitunti 3. Onnistuneet muutokset. Ihana. Olen iloinen, että se onnistui. Onko teillä muita muutoksia? Kyllä, muokkasin esityksen asettelua kiinnostavammaksi. Se kuulostaa fiksulta. Hyvin organisoitu esittely voi vangita huomion paremmin. Täsmälleen. Lisäsin myös kuvia havainnollistamaan avainkohtiamme. Hieno idea. Visuaalit voivat todella auttaa välittämään tietoa tehokkaasti. Uskon, että yleisön on helpompi ymmärtää käsitteet. En malta odottaa, kuinka he reagoivat uuteen muotoon. Minä myös. Olen optimistinen menestymismahdollisuuksien suhteen. Katsotaan kaikki vielä viimeisen kerran ennen suurta päivää. Oppitunti 4. Terveys ja päiväunet. Isoisäni nukkuu enemmän kuin ennen. Se on yleistä ihmisten ikääntyessä, se on heidän terveytensä kannalta tärkeää. Kyllä, hän käy säännöllisesti lääkärissä ja ottaa pillereitä sydämeensä. On hyvä, että hän on aktiivinen terveytensä suhteen, säännölliset tarkastukset ovat välttämättömiä. Täysin. Hän on aina ollut varovainen hyvinvointinsa hallinnassa. Ihailen sitä. On tärkeää kuunnella kehoamme ja levätä tarvittaessa. Kyllä. Toivon, että minulla on sama tietoisuus ikääntyessäni. Olet jo oikeilla jäljillä olemalla tietoinen nyt. Kiitos. Arvostan rohkaisuasi, se merkitsee paljon. Oppitunti 5. Ohjauksen hakeminen. Yritän pysyä järjestyksessä ja hakea ohjausta. Hyvää sinulle. On aina hyödyllistä kysyä neuvoa, kun sitä tarvitsee. Täsmälleen. Se voi tarjota uusia näkökulmia ja ideoita. Kyllä,
ja joskus muut näkevät ratkaisuja, jotka voimme jättää huomiotta. Olen huomannut, että asioista puhuminen voi todella selventää ajatuksiani. Täysin. Yhteistyö johtaa usein parempiin tuloksiin. Varmistan yhteydenpidon muihin, jotka voivat auttaa minua tällä matkalla. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Tuki voi olla korvaamatonta. Olen innoissani nähdessäni, kuinka paljon voin kasvaa heidän avullaan. Oppitunti 6. Harjoitusrutiini. Hei, miten treenirutiinisi sujuu? Hienosti menee. Olen yrittänyt pysyä johdonmukaisena harjoituksissani. Se on mahtavaa. Mihin harjoituksiin olet keskittynyt? Olen yhdistänyt kardio- ja voimaharjoittelun, mikä tuntuu todella palkitsevalta. Se on hyvä tasapaino. Kardio edistää kestävyyttä, kun taas voimaharjoittelu rakentaa lihaksia. Täsmälleen. Tunnen itseni vahvemmaksi ja energisemmäksi koko päivän. Oletko asettanut itsellesi erityisiä tavoitteita? Kyllä, tavoitteenani on parantaa kestävyyttäni ja ehkä juosta 5 pian. Se on upea maali. Olen varma, että saavutat sen omistautumisellasi. Oppitunti 7. Muistojen vangitseminen. Tiedätkö, mielestäni meidän pitäisi harkita valokuvaamista heistä kaiken säilyttämisen sijaan. Se on hieno idea. Valokuvat voivat säilyttää muistoja ilman sotkua. Täsmälleen. Sen avulla voimme pitää näiden hetkien olemuksen elossa. Lisäksi voimme luoda kauniin albumin muistelemaan. Kyllä. Se olisi hauska projekti yhdessä. Pidän ajatuksesta vangita tarinoita kuvien avulla. Se on hieno tapa juhlia vuosien varrella kokeneita kokemuksiamme. Aloitetaan tavaroidemme lajittelu ja otetaan kuvia tärkeistä. Odotan innolla tätä luovaa prosessia. Oppitunti 8. Kirkkaat vedet. Järvessä on kirkkaat turkoosit vedet, voin kuvitella sen. Mitä aktiviteetteja haluaisit siellä tehdä? Haluaisin mennä uimaan ja ehkä kokeilla melontaa järvellä. Se kuulostaa hauskalta. Melonta olisi loistava tapa tutustua rantaviivaan. Täsmälleen. Voin jo kuvitella kauniita maisemia ympärillämme. Äläkä unohda rentoutumista rannalla sen jälkeen. Se olisi täydellinen tapa rentoutua vesiurheilun jälkeen. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan matkaa nauttiakseni noista kirkkaista vesistä. Mukaan otetaan kamera, jotta voit tallentaa kaikki kauniit hetket. Oppitunti 9. Oppimisympäristö. Muista, että hyvin suunniteltu tila voi vahvistaa oppimistasi. Se on totta. Oikea ympäristö voi todella parantaa keskittymistä ja luovuutta. Kyllä. Luonnonvalolla ja mukavalla istuimella voi olla suuri merkitys. Täysin. On tärkeää luoda tila, joka tuntuu inspiroivalta. Mielestäni kasvien lisääminen voi myös parantaa ilmanlaatua ja mielialaa. Hieno idea. Kasvit tuovat ripauksen luontoa sisätiloihin. Mietitään, miten voimme parantaa omia oppimistilojamme. Haluaisin sen. Yhdessä voimme luoda kasvua edistävän ympäristön. Odotan innolla,
kuinka ideamme voivat muuttaa tilojamme. Oppitunti 10. Kävelyvaahti. En kävele niin nopeasti kuin pitkäjalkainen. Se on ymmärrettävää. Jokaisella on oma vauhtinsa. En ole pitkä ihminen, itse asiassa olen melko keskipitkä. Kyse on itsellesi sopivan tahdin löytämisestä pituudesta riippumatta. Täsmälleen. Nautin mieluummin ympäristöstäni kuin kiirehdin sen läpi. Se on hieno ajattelutapa. Ajan käyttäminen voi johtaa uusien asioiden löytämiseen. Mielestäni on tärkeää arvostaa ympärillämme olevia pieniä yksityiskohtia. Täysin. Elämässä on kyse matkasta, ei vain määränpäästä. Suunnitellaan rauhallisia kävelyretkiä naapurustoon tutustumiseen yhdessä. Oppitunti 11. Peruutussäännöt. Useimmilla hotelleilla on erilaiset peruutusehdot. Kyllä, on tärkeää tarkistaa, peritäänkö maksu. Täsmälleen. Ehtojen ymmärtäminen voi säästää odottamattomilta maksuilta. Luen aina pienellä painetulla tekstillä ennen varauksen tekemistä yllätysten välttämiseksi. Se on fiksu lähestymistapa. On parempi olla tietoinen etukäteen. Kyllä. Haluaisin tietää vaihtoehtoni siltä varalta, että suunnitelmani muuttuvat. Muista tarkistaa seuraavan matkamme käytännöt. Hyvä idea. Valmistautuminen tekee matkustamisesta aina vähemmän stressaavaa. Odotan innolla seikkailujamme, sillä tiedän, että olemme hyvin valmistautuneita. Oppitunti 12. Urheiluhistoria. Hänet muistetaan myös ensimmäisenä kansainvälisesti merkittävänä urheilijana, joka julisti asian puolesta. Se on kiehtovaa. Hänen vaikutuksensa urheiluun oli todella uraauurtava. Täysin. Hänen toimintansa avasi oven monille urheilijoille puhua. On innostavaa nähdä jonkun käyttävän alustaansa suurempaan hyvään. Kyllä, ja se lisää rikkaan kerroksen itse urheilun historiaan. Rakastan sitä, kuinka urheilu voi liittyä tärkeisiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Se tekee urheilijoiden takana olevista tarinoista entistä vakuuttavampia. Ehdottomasti. Haluaisin tietää lisää muista urheilijoista, jotka ovat tehneet muutoksia. Sukellaanpa joihinkin dokumentteihin tai artikkeleihin tutkiaksemme heidän matkojaan. Oppitunti 13. Harjoitusohjelma. Yritän treenata vähintään 3 kertaa viikossa. Entä sinä? Samaa tavoittelen. Se auttaa minua pysymään energisenä ja keskittyneenä. Se on mahtavaa. Millaisista harjoituksista pidät eniten? Rakastan kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmää, se pitää asiat mielenkiintoisena. Olen samaa mieltä. Sen sekoittaminen voi estää ikävystymistä ja rikkoa rajojasi. Täsmälleen. Nautin myös joogasta joustavuuden ja rentoutumisen vuoksi. Jooga on loistava lisä. Se todella auttaa myös mielen selkeyteen. Kyllä. Kyse on itsellesi sopivan rutiinin löytämisestä. Jaetaan vinkkejä harjoitteluun. Haluaisin kuulla, mitä teet. Oppitunti 14. Ammatillinen kasvu. Olen huolissani ammatillisten kasvumahdollisuuksien menettämisestä. Se on aiheellinen huoli. On tärkeää pysyä aktiivisena urallasi.
Kyllä. Haluan varmistaa, että edistyn ja kehitän taitojani. Oletko harkinnut mentoroinnin tai lisäkoulutuksen hakemista? Mielestäni mentoroineiti voisi olla todella hyödyllistä, tutkin sitä. Hieno idea. Kokeneen henkilön oppiminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Haluan myös verkostoitua enemmän löytääkseni uusia mahdollisuuksia. Verkostoituminen on avainasemassa. Se voi avata ovia odottamattomille tilaisuuksille. Aion osallistua useampaan alan tapahtumiin ja työpajoihin. Oppitunti 15. Työvelvollisuudet. Mikä on roolisi yrityksessä? Vastaan myyntitoiminnasta ja varmistan, että kaikki sujuu hyvin. Se kuulostaa tärkeältä. Myynti on ratkaisevan tärkeää minkä tahansa yrityksen menestykselle. Täysin. Työskentelen tiiviissä myyntitiimin kanssa prosessiemme optimoimiseksi. On varmasti palkitsevaa nähdä työsi suora vaikutus. Kyllä, on ilo olla mukana yrityksen kasvussa. Yhteistyön täytyy olla avainasemassa roolissasi, eikö niin? Ehdottomasti. Ryhmätyö auttaa meitä saavuttamaan tavoitteemme tehokkaammin. Ihailen sitä. Jaetaan joitain osastojemme parhaita käytäntöjä. Oppitunti 16. Kesälomat. Vaikka kaikki työntekijät eivät saa täyttä 2 kuukautta lomaa, suurin osa ihmisistä lomailee kesällä. Se on totta. Kesä on suosittua loma- ja rentoutumisaikaa. Kyllä. Lämmin sää ja pidemmät päivät tekevät siitä ihanteellisen matkalle. Pidän siitä, että ihmiset suunnittelevat usein perhematkoja tänä aikana. Täsmälleen. Se on loistava tilaisuus luoda yhdessä kestäviä muistoja. En malta odottaa kesän tuloa. Minulla on jännittäviä suunnitelmia. Mitä sinulla on kesälomallasi mielessä? Ajattelen tutkia uusia kohteita ja nauttia rannasta. Se kuulostaa fantastiselta. Muista jakaa vinkkejä matkoistamme. Oppitunti 17. Suolaiset himot. Entä perunoiden puoli? Kaipaan jotain suolaista. Se kuulostaa herkulliselta. Perunat ovat niin klassista lohturuokaa. Tiedän. Ne sopivat täydellisesti monien ruokien kanssa. Täsmälleen. Et voi mennä pieleen rapeilla perunoilla puolella. Millaista dippiä pidät perunoiden kanssa? Rakastan ketsuppia, mutta valkosipuliaioli on myös loistava valinta. Valkosipuliaioli kuulostaa upealta. Täytyy ehkä kokeilla sitä ensi kerralla. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se lisää täysin uudenlaista makua. En malta odottaa, että pääsen pian nauttimaan maukkaista perunoista. Oppitunti 18. Ruoan kasvattaminen. Tuntuu todella tyydyttävältä kasvattaa omaa ruokaa. Se on hienoa. Olen aina halunnut kokeilla käsiäni puutarhanhoidossa. Sinun pitäisi. On palkitsevaa nähdä kasvisi kukoistavan ja tuottavan. Voin kuvitella. Tuoreet vihannekset maistuvat paljon paremmalta, kun ne itse kasvattaa. Täysin. Lisäksi se on terveellinen tapa nauttia ravitsevaa ruokaa. Rakastan ajatusta siitä, että tiedän tarkalleen, mistä ruokani tulee.
Kyllä. Tuntuu hyvältä olla tuolla tavalla yhteydessä luontoon. Aloitetaan yhdessä pieni puutarha, se voisi olla hauska projekti. Haluaisin sen. Puutarhanhoito on aina parempi ystävän kanssa. Oppitunti 19. Ohjeet. Toki, se on aivan kulman takana oikealla puolella. Täydellinen. Arvostan ohjeita, se tekee paikkojen löytämisestä niin paljon helpompaa. Ei hätää. On aina mukavaa auttaa jotakuta navigoimaan. Täsmälleen. Luotan usein paikallisiin vinkkeihin tutkiessani uusia alueita. Kyllä. Paikalliset oivallukset voivat johtaa piilotettuihin helmiin. Muistan tämän paikan tulevia vierailuja varten. Ehdottomasti. On hienoa löytää paikkoja, jotka ovat syrjässä. Olen innoissani voidessani tarkistaa sen ja nähdä, mitä sillä on tarjottavanaan. Et tule pettymään, se on ihana alue tutkittavaksi. Oppitunti 20. Koirien koulutus. He käyvät läpi tiukan koulutuksen haistaakseen räjähteitä tai huumeita. Se on vaikuttavaa. Koirilla on niin uskomattomia kykyjä. Kyllä. Heidän hajuaistinsa on paljon parempi kuin meidän. On hämmästyttävää, kuinka heidät voidaan kouluttaa niin tärkeisiin tehtäviin. Täysin. Heillä on tärkeä rooli turvassamme. Ihailen kouluttajien ja koirien välistä sidettä. Kyllä, vaatii paljon tiimityötä menestyäkseen tehtävissään. Haluaisin tietää lisää siitä, kuinka he kouluttavat näitä upeita eläimiä. Etsitään dokumentti tai kirja tästä aiheesta, se voi olla kiehtovaa. Oppitunti 20. Epätavallinen vihannes. Se on epätavallista, mutta jokaisessa talossa perhe saa erittäin suuren pyöreän oranssin vihanneksen, jota kutsutaan kurpitsaksi. Se on mielenkiintoista. Kurpitsat yhdistetään usein syksyyn ja Halloweeniin, eikö niin? Kyllä, ne ovat. Monet ihmiset käyttävät niitä koristeluun ja resepteihin kauden aikana. Rakastan kurpitsapiirakkaa. Se on niin herkullinen herkku perhejuhliin. Täysin. Lisäksi kurpitsan siemenet ovat myös hyvä välipala. He ovat. Nautin niiden paahtamisesta mausteilla lisämakua varten. On hämmästyttävää, kuinka monipuolisia kurpitsat voivat olla ruoanlaitossa ja leivonnassa. Ehdottomasti. Minusta ne tekevät myös kauniita keskipisteitä syksyn pöytiin. Suunnitellaan joskus kurpitsa-aiheinen illallinen, se olisi hauskaa. Oppitunti 22. Navigointivinkkejä. Pidä aina karttaa varmuuskopiona, se säästää sinut kaikilta ongelmilta. Se on fiksu vinkki. Tekniikka voi joskus pettää meidät, ja on hyvä valmistautua. Täsmälleen. Fyysinen kartta voi todella auttaa sinua löytämään tiesi. Olen eksynyt muutaman kerran, koska GPS lakkasi toimimasta. Se tapahtuu kaikille. Kartta on luotettava varasuunnitelma. Lisäksi se voi auttaa sinua löytämään uusia reittejä ja piilotettuja paikkoja matkan varrelta. Kyllä. Joskus luonnonkauniit reitit ovat matkan parhaita osia. Rakastan uusien paikkojen tutkimista, varsinkin kun minulla ei ole kiirettä. Tehdään tavaksi kantaa kartta mukana seuraavalla seikkailullamme.
Oppitunti 23. Yhteistyöt. Entä yhteistyöt? Hyvä idea. Voimme tavoittaa enemmän ihmisiä kumppanuuksien kautta. Täsmälleen. Yhteistyö muiden kanssa voi tuoda uusia näkökulmia. Uskon, että se voisi myös auttaa meitä laajentamaan yleisöämme merkittävästi. Kyllä. Erilaiset äänet ja ideat voivat luoda rikkaamman kokemuksen kaikille. Mietitään potentiaalisia kumppaneita, joiden kanssa voisimme työskennellä. Hieno idea. Kirjoitan muistiin muutaman nimen, jotka tulevat mieleen. Teen samoin. Yhdessä voimme luoda jotain todella vaikuttavaa. Olen innoissani nähdessäni, mitä mahdollisuuksia ponnisteluillamme syntyy. Oppitunti 24. Historiallinen merkitys. Tämä juontaa juurensa ensimmäisiltä espanjalaisilta vierailijoilta 1500-luvulla. Se on kiehtovaa. Vanha lähetystyö San Antoniossa on kuuluisa lähtökohtana. Kyllä. Sillä oli merkittävä rooli alueen historiassa. Rakastan oppia siitä, kuinka nämä tehtävät vaikuttivat paikalliseen kulttuuriin. Täysin. He olivat avainasemassa uskonnon ja maatalouden levittämisessä. On mielenkiintoista, kuinka paljon historiaa löytyy yhdestä paikasta. Ehdottomasti. Jokaisella tehtävällä on omat ainutlaatuiset tarinansa kerrottavana. Haluaisin vierailla San Antoniossa ja tutustua noihin historiallisiin kohteisiin. Suunnitellaan matka ja sukeltataan syvemmälle paikalliseen historiaan. Oppitunti 25. Ruokailuvaihtoehdot. No, kuulostaa jännittävältä. Entä ruokailumahdollisuudet? Jotain keittiötä. Kyllä. Alueella on niin monia herkullisia vaihtoehtoja. Se on upeaa. Rakastan kokeilla erilaisia ruokia matkoillani. Minä myös. Katuruuasta fine diningiin vaihtoehtoja on loputtomasti. Odotan erityisesti paikallisten erikoisuuksien maistelua. Täysin. Jokaisella alueella on omat ainutlaatuiset makunsa ja ruokansa. Tehdään lista ravintoloista, joita kannattaa kokeilla ennen lähtöä. Hieno idea. Teen tutkimusta löytääkseni parhaat paikat. Tästä matkasta tulee kulinaarinen seikkailu. Oppitunti 26. Ostoskokemus. Entä kauppakeskus? Heillä on laaja valikoima myymälöitä, joista valita. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan shoppailua paikoissa, joissa on erilaisia vaihtoehtoja. Kyllä. Sieltä löytyy kaikkea vaatteista elektroniikkaan. Arvostan ostoskeskusta, jossa on sekä paikallisia kauppoja että suuria merkkejä. Täsmälleen. On mukavaa tukea paikallisia yrityksiä samalla, kun on tuttuja valintoja. Lisäksi shoppailu voi olla hauskempaa, kun jokaiselle löytyy jotakin. Suunnitellaan yhdessä päivä kauppakeskukseen tutustumiseen. Haluaisin sen. Tulee olemaan hauska retki löytää mahtavia tarjouksia. En malta odottaa, mitä aarteita löydämme. Oppitunti 27. Riverboat Yachts. Pianojatsista tuli pian suosittu, ja sitä soitettiin Mississippiä pitkin kulkeneella jokiveneellä. Se on uskomatonta. Sen on täytynyt luoda niin eloisa tunnelma. Täysin.
Musiikki lisäsi ainutlaatuista charmia jokivene-kokemukseen. Voin kuvitella ihmisten tanssivan ja nauttivan eloisista sävelistä. Kyllä. Se oli sekoitus kulttuuria ja viihdettä, joka kiehtoi monia. Pidän siitä, että musiikilla on niin syvä yhteys historiaan. Ehdottomasti. Se heijastaa ajan ja ihmisten henkeä. Kuunnellaan yhdessä klassista jokilaivajatsia. Hieno idea. Se on ihastuttava tapa arvostaa tuota aikakautta. Oppitunti 28. Kodin tehokkuus. Hyvä eristys on välttämätöntä lämpöhäviön minimoimiseksi. Loistava pointti. Se voi vähentää merkittävästi energiakustannuksia. Kyllä. Hyvin eristetty koti pysyy mukavana ympäri vuoden. Entä siivous? Tärkeää on myös ylläpitää tehokkuutta. Täysin. Säännöllinen huolto varmistaa, että kaikki toimii oikein. Uskon, että pienet muutokset voivat johtaa suuriin tehokkuuden parannuksiin. Kyllä. Tehdään tarkistuslista tehtävistä pitääksemme kotimme huippukunnossa. Hieno idea. Rakastan olla proaktiivinen kotihoidon suhteen. Yhdessä voimme luoda energiatehokkaamman asuintilan. Oppitunti 29. Reittiohjeiden etsiminen. Mene sinne autoon. Olen uusi tulokas täällä. Voitko näyttää minulle kuinka? Varma. Se on melko yksinkertaista, kun sen tajuaa. Arvostan apuasi. Haluan varmistaa, että ymmärrän kaiken. Ensin sinun on valittava haluamasi palvelun tyyppi. Selvä. Ja mitä sitten? Noudata sen jälkeen näytön ohjeita. Se kuulostaa tarpeeksi helpolta. Kiitos, että opastat minua. Ei hätää. Jokaisen on aloitettava jostain ja autan mielelläni. Oppitunti 30.0. Liikennesäännöt. Kuljettajien on noudatettava sääntöjä, jotta liikenne sujuisi sujuvasti. Kyllä, se on ratkaisevan tärkeää kaikkien turvallisuuden kannalta tiellä. Yksi tärkeä sääntö on, että sinun on käytettävä turvavyötä aina. Täysin. Turvavyöt säästävät ihmishenkiä ja vähentävät loukkaantumisia onnettomuuksissa. Muistutan aina ystäviäni kiinnittämään kiinni aina, kun he nousevat autoon. Se on hyvä tapa. Se näyttää positiivista esimerkkiä muille. Lisäksi sääntöjen tunteminen auttaa ehkäisemään onnettomuuksia ja pitämään tiet turvallisempina. Kannustetaan toisiamme noudattamaan aina liikennesääntöjä. Ehdottomasti. Pienellä tietoisuudella voi olla paljon hyötyä turvallisuuden varmistamisessa. Oppitunti 31. Lontoon unelmat. Lontoo on ollut bucketlistallani niin pitkään. Se on hämmästyttävä kaupunki, jossa on niin paljon historiaa ja kulttuuria. Mikä sinua siinä eniten innostaa? Odotan todella innolla käyntiä ikonisissa maamerkeissä, kuten Big Benissä ja Lontoon Towerissa. Nämä ovat ehdottomasti näkemisen arvoisia paikkoja. Arkkitehtuuri on henkeä salpaava. Kyllä. En voi kuvitella käveleväni Thamesjoen varrella ja nauttivani näkymistä. Se on varmasti ainutlaatuinen kokemus. Oletko miettinyt, mitä muuta haluaisit siellä tehdä?
Haluaisin tutustua paikallisiin markkinoihin ja kokeilla aitoa brittiläistä ruokaa. Se kuulostaa herkulliselta. Ruokailu Lontoossa on uskomaton. Täysin. En malta odottaa, että pääsen uppoutumaan elävään kulttuuriin. Oppitunti 32. Matkasuunnitelmat. Toki, minne aiot mennä matkallemme? En ole vielä päättänyt. Ehkä jossain rentoutumassa rannalla. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rantamatkailu on aina virkistävää. Kyllä, voisin käyttää elämääni aurinkoa ja hiekkaa juuri nyt. Täsmälleen. Se on täydellinen tapa rentoutua ja latautua. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kohteita? Olen kuullut hienoja asioita Thaimaan rannoista. Thaimaa olisi uskomatonta. Maisema on upea. Lisäksi ruoan siellä pitäisi olla herkullista. Oppitunti 33. Liiketoiminnalliset unelmat. Jonakin päivänä haluan todella perustaa oman yrityksen. Se on jännittävää. Millaista yritystä ajattelet? Tutkin edelleen ideoita, mutta mielessäni on muutama käsite, joista olen intohimoinen. Se on hienoa. Intohimo on ratkaisevan tärkeää yrittäjyydessä. Täysin. Haluan luoda jotain, jolla on positiivinen vaikutus. Kyllä. On tärkeää linjata yrityksesi arvojesi ja kiinnostuksen kohteidesi kanssa. Täsmälleen. Olen innokas tutkimaan ja tarkentamaan ideoitani ennen kuin lähden harppaukseen. Se on fiksu lähestymistapa. Suunnittelu voi todella parantaa onnistumismahdollisuuksiasi. Varmasti. En malta odottaa, mihin tämä matka minut vie. Oppitunti 34. Tekniikka ja liiketoiminta. Teknologiasta on tullut nykyään niin tärkeä osa liiketoimintaa. Täysin. Se avaa monia mahdollisuuksia tehokkuudelle ja innovaatioille. Ehdottomasti. Yritykset voivat virtaviivaistaa prosesseja ja säästää aikaa oikeilla työkaluilla. Kyllä, ja se mahdollistaa myös paremman viestinnän tiimien sisällä. Oikein. Yhteistyöstä on tullut paljon helpompaa tekniikan kanssa. Ja sen avulla yritykset voivat olla yhteydessä asiakkaisiin maailmanlaajuisesti. Täsmälleen. Liiketoimintaympäristö muuttuu nopeasti ja teknologia on eturintamassa. On jännittävää ajatella tulevaisuutta ja sitä, kuinka teknologia kehittyy edelleen. Varmasti. Uskon, että näihin muutoksiin sopeutuvat yritykset menestyvät. Oppitunti 35. Susi ja Pyhä Franciscus. Oletko kuullut tarinan pyhästä Franciscuksesta ja sudesta? Kyllä. Susi aiheutti ongelmia kaupunkilaisille. Oikein. Pyhä Franciscus päätti auttaa ihmisiä. Hän osoitti myötätuntoa ja puhui suden kanssa, eikö niin? Täsmälleen. Hän halusi rauhaa sekä kaupunkilaisille että sudelle. Se on kaunis tarina ymmärryksestä ja ystävällisyydestä. Kyllä, se opettaa meitä olemaan tuomitsematta liian nopeasti. Totta. Joskus meidän on etsittävä ratkaisuja yhdessä. Se on arvokas opetus kaikille.